Se on ihan jees. Ihan jeesit. Joo. Katsotaan vähän Pokemonia edes. Joo, kunnolla ysäri piirissä. Painitettiin ihan kympillä silloin. Se oli kriitto. En mä tiedä, oliks äijä ihan hulluna. Olimme tietyllä tavalla. Oh shit, niitä on sun. No, pojat on peste. No. Tää mun feikkikieli ei oikein hyväksy tätä. Se pitää olla suomi-duppi kielenä. Oli se kyllä. En mä edes muista, miten toi alko toi, niinku toi villitys. Se oli vaan yhtäkkiä, että juman kautta tää on siistiä. Mä en muista, että se oli kiinnostunut eniten siitä keräilystä, siitä ideasta, että sulla on niinku jotain tommosia vähän kuin tai olisi ollut jotain dinosauruksia, mitä sä niin keräilet. Se roolipelishitti siinä. Mä olin kiinnostunut siitä kaikesta, se oli vaan. Niin. Se on niin, oli törkeä, siistiä shittiä. Se on nyt ehkä. No. Noi hahmot oli niin siistiä shittiä. Se oli just se niinku juttu siinä. Mm. Kyllä mäkin muistin. Sitten mä pelasin sitä keräilykorttipeliä kanssa, se oli ihan törkeä siisti. Mm. Kävin siellä Pokemon liigassakin tota, jossain fantasiapelien tyynisessä kaupassa. Joo. Siellä missä mäkin asuin ennen, niin sielläkin oli muuten sellainen just niinku Fantsulan tyylinen kauppa, missä myytiin sellainen, että niin. Oli avattu pakka ja sitten se heitti niinku kortteja riviin ja sanoi, että ota siitä väärinpäin kortti, saat ihan minkä tahansa kortin. Ja sä voit ostaa niinku sellainen arvaamalla erikseen niitä. Sellainen meininki oli siellä. Se on kunnon arpajaismeininki. Paljon niistä maksaa. Ne oli varmaan sellainen niinku suunnilleen aika normihinta. Mut sä pystyt saamaan ihan niinku parhaimpia hologrammeja samalla tavalla, että sä valitset itse, jos menee hutti, niin siinähän menee sitten, se on sama meininki kuitenkin. Se oli muistaakseni joku parempi diili, vaikka ne olis hirveesti niinku aika kova shitti. Mut se oli sit. No, oh shit. Se oli semmonen. No Pokemon liiga se oli niinku. Mulla oli se yksi arvomerkkikin sieltä. Ja sit. Joo. No siellä just siellä pelattiin matseja, se oli niinku voitosta 10 pistettä. Eikö voitosta 20 ja häviöstä 10 pistettä. Ja sit kun tai tarpeeksi pisteet, niin muuta kuin näyttää valvojalle, niin sit sä saat merkin sieltä. No oliks se vähän niinku sama, että sä olisit Irlis voittanut sellaisen Pokemon niinku salimestari. Joo joo, siis se on. Se oli semmonen salimerkki, pinssi. Se oli kunnon niinku lasten larppimeeni. Se oli kunnon coolia. Ja sit siellä sain promokortteja. Mä olin kyllä ihan paska, mä otin aina turpaan tietysti. Kun oli semmosia kunnon taktiikkaa äijä siellä jo rakentanut ne pakat ja itto oli vaan semmonen skidifanittaja, joka just ties pelin säännöt, mutta ei paljon. Se oli niin tykkikamalla. Lähti lauantai-aamunkin toi ohjelma käyntiin, niin Mä muistan, että mä kyllä fanitin sitä, mutta ei ollut ikinä rahaa siinä. Silloin se oli vähän sama meininki kuin muutenkin silloin pienenä. Niin, rahaa ei kyllä. Peli per vuosi tyyliin. Se oli karu. Ja sit korttipakka maksoi 60 markkaa, sen mä muistan. Mulla on muistaakseni vieläkin se eka versio siitä korttipeli. Sääntökirja jossakin, mutta en muista. Onko sulla kortteja paljon? Niin kortteja nykyään enää olekin muistaakseni. Koska jos sulla olisi jotkut edition yksi kortit aika arvokkaat, tai ees. Joo. Jos sulla olisi Charizardin edition ykkönen holo, niin se olisi se on päälle 100 euroa. Se on vähän sama juttu kuin retro, tommonen shitti muutakin. Oh. Mut sit. Tuo sanoo käly.
Käly. Jos mulle sanotaisi Mika Kälynen, en mä tietäis mikä se on. En mäkään muista. Mut sit se pitää niinku näköjään tietää, että tässä Ysäri lastensarjassa. Mm. Aika loolo. Käly. Sit tulee mieleen niinku kälättäjä. Mm. Eli semmonen aika epämiellyttävä ämmä. Suomi-dubi. Voisi ottaa tämän ravitsevan ja raikkaan nyt pois tästä pihanasta. Se ei tarvitse piilotella. Purkupussista, niin kattokaa nyt tätä wow, elikseeriä. Ei tarvitse piilotella täältä. Niin, tämä oli kyllä sitä varten just, että kato Jonnet ei hyökkää mun kimppuun. Niin. Niin, ja nappaa sitä ES-tä. Kun oikeasti niin kuin jäänraikas ES, niin oikeasti niin Jonnet on ihan jo kimpussa. Ja varmaan just viimeinen tölkki tosta lähikaupan satsista. Mutta ES-kin, milloin ES tuli? 2008 tai jotain? Sen mä muistan, että se kun tuli, niin en mä niinku tajunnut mitään siitä. Mutta mä ostin sitä siksi, että se oli niin halpaa. Mä huomasin, että tästähän saa niinku virtaa. Niin. No siis kyllähän sitä ennenkin otin energiaa. Kyllähän mun edi ja muuta shittiä silloin. Joo, just jotain batteryä, mikä oli varmaan joku enkä suomalainen. Kyllä mä muistan, että mä rystin ediikin, mutta ei nyt ihan päivittäin. Mutta sitten tuli ES, euron saat juomaan. Niin. Jumankaan, kunnon pankin räjähtäjä. Joo. Joo. Sitten enää käyty S-kaupassa ennen Megaforceen. Sinne kaikki Jonneen katujengikin ilmestyi sen takia. Kerro lisää. Ai jumankautta. Tää röyhtäs on mun tämmöstä, katsot näin haukoilla sanon niinku merkkikielet. Mä niin. Yleensä ne niinku ulvoiltaan, mutta mä röyhtäsin vieraskään. Niinku se on semmonen niinku... Se on niinku laumanjohtaja. Se on semmonen niinku karhea ääni, niin on laumanjohtaja. Joo, mä oon niinku semmonen kunnon basso. Passopärinen ja pörinen takapuolestakin tulee suusta. Niin kuin mörejääni niin lauman johtaja. Mm. Se on siinä, niin kuin tanssilla. Se on siinä. Soinko hämänää kaikki, kun mä en oikein nyt näe tämän, kun mä nyt... Silmät on tosiaan niinku... Silmät seisoo päässä. Mun pitäis tälleen katsoa, mutta siis mä en niinku periaatteessa näe, kun nää vähän niinku... Vähän niinku tota epäselvät sanoa, että onhan silmät on kuitenkin niinku suussa. Niin. Aika... Mä semmoinen ajattelin, katsoin, että vihollista ei tiedä, missä mun silmät on, kun mä niinku näen ihan eri paikkoja, niin, kun mä silmät kattoo. Vihollinen iskee tikarin silmään, niin sit se ei iskekään silmään, vaan johonkin muualle. Joo, tässä on kunnon pantsarit tässä silmän kohdalla. Tikari menee paskaksi. Mm. No ei, Jounen tikarit eli tikkarit. Kyllä. Voisi olla vaarallinen juttukin se ES vierotusoireessa, kun se Jonne tulee tikkarin kanssa. Kannattaa niitäkin varoittaa. Ei, se on huume, se on. No, päin, siinä on kofeiini, joka on päinit. Joo, sokeri ja kaikkea, sokerikäännöitä kaikkea. Joskushan tuossa, paitsi että silloin oli kyllä Megaforcesta puhe, mutta mä olin jos alempaan yöllä, siellä oli jotain Jonnea just ja äijä selitti, joo, mä oon vetänyt jo 15 näitä, ei tunnu enää missään. Joo, siellä ne, on mä tuolla lähipuistossakin nähnyt niitä Jonnea, ne on siellä, no kun joku... Nalle puhit etsimässä jossain 7 hehtaarin metässä sitä ES. Niin se on niinku ES, se on Jonne ja hunajaa. Niin on. Se on hunajaa sen maukas. Ei viitti nyt noin nenäryystä, mä haluaisin. Ei kannata maista mitään, jos se menee nenään kuitenkin. Tämä on siis vain yksi kohti.
mutta nyt se osaa vain saada vihdoin. Se ei ole juuri jälkeen. Nyt kun emme voi otella, meillä on aikaa enemmän kaunistautumiseen. Voisi olla kato just periaatteessa, kun tää mun kutittaa tota. Tää on just niin jännä shittikin tossa planiinissa. Kamerat jäi. Joo. Joo, siinä vähän. Koitin vetää tuntin täällä. Pystäisin jo nautiskella samoin niinku heroinistyylillä. Stylella tai niinku nenästä tai namin täältä. Ei jos et nokkaa. Niin just. Todellakin. Kirjaimellisesti. Niin just. Kirjaimellisesti. Kato, ei jos et nokkaa. Kultakin pilli ja pulla niinku tänne. Tänne oikein nenään. Tupla pillit niinku. Ketti imelää. Nyt sä kanna enää sinne pohjalle. Voi kekkonen. Se on niin vähän sitä, että se ei pituus riitä siihen. Entäs jos mä vein tälleen, että mä vein 2 pilliä yhteen. Niin kuin kunnon heroini tyylillä. Sitten tukin toisen nenäreihin. Tää on tää Jonnen valinta. Siinä on kyllä. Mehän ollaan niitä ysärjonne. Niin.